Saako tässä paikalta mitä EMF-lukemia? Täällä ei mitään sähkökenttää lähellä kyllä oo. Tää on huonosti tässä. Vanha paikka. Oho. Saisiko tuo aijan viereen? Piirtää tuonne ihmishahmo tuolla pellolla. Näkyy tuolla levällä. No elikkä lähdetään tutkia tätä vanhaa lautakautista kalmistoa levällä. Tää on tosiaan 300 ja 800 luvun välillä, niin satoja naisia, lapsia haudattu uhrilähteeseen, ja uhrankoja on löytynyt vielä joku aikaa sitten. Elikkä tätä Leväluhran läheistä Mommimäkeä on pidetty pelottavana paikkana, ja täällä on tosiaan nähty aarnivalkeita ja virvatulia, ja ennen muina nuori väki ei tohtinut täällä yksi öisin liikkuakaan. Ja tosiaan pidetty aktiivisena paikkana. Sanotaan, että täällä olisi iso viha-aika jäänyt venäläisten sotilaiden haamuja tänne kummittelemaan ja etsimään kyläläisten piilottamia aarteita vielä, mitä täällä olisi. Tosiaan. Tämmöistä tarinaa on tästä ihan metästäkin tää. Ja hyvät polut vie paikalle, ja tuossa oli äskenkin, tultiin niin ihmisiä, iso lauma tuli täältä pois. Elikkä siinä on tosiaan vielä mitä on jäljellä tästä uhrilähteestä. Tää on ollut ennen vanhaa suota jo. Ollut isompi paikka. Onko täällä jotakin henkiä meidän kanssa? Saako tässä paikalta mitä EMF-lukemia? Täällä ei mitään sähkökenttää lähellä kyllä oo. Tässä
huonosti tässä näkyy päivävalossa sitä, että minkään nousua. Onko täällä jotakin henkiä meidän kanssa? Jos on, niin voisi näyttäytyä nyt. Tuu koskettaa tää mun kättä. Jos täällä jotakin on, te viime sanoitte Ghostboxilla tuli mun nimi ja kaverin nimi tosi selvästi täällä, niin täällä on mun henkiä kyllä paikalla, niin voisiko joku tulla ja koskettaa tätä kättä? Mun vasempaa käteen. Haluaisitko sanoa meille jotakin? No, ei tää EMF-mittari kyllä värää tästä mihinkään, että pannaan pois. Vanha paikka. Saisikö tuo aion viertä? Piirtää tuonne ihmishahmo tuon pellolle. Vanha paikka. Saisikö tuo aion viertä? Piirtää tuonne ihmishahmo tuon pellolle. Ja tässä on tosiaan tää toinen. Vähän isompi näköjään, mikä tuo äskönen paikka. En mä huomannutkaan, että tässä on näin. Tää on isompi tää toinen. Kokeillaan, saako tästä mitään ei lukemia. Onko tässä jotakin henkeä meidän kanssa paikalla? Täällä on varmaan vielä paljon muskanoita pelloilla. Lurankoja ja muita, mitä ei ole löydetty. Onko täällä jotakin paikalla meidän kanssa? Voisiko joku näyttäytyä meille? Tää on tosiaan ei mikään erikoinen paikka on, mutta tää on tämmönen. Kello on keskellä täällä. Vanhaa merenpohjaa ja sitten suota. Suota ollu. Onko täällä jotakin, joka haluaisi meille sanoa jotakin? Elikkä tosiaan sanotaan, että lukeminen kannattaa aina. Tässä on tämmönen maamainio kirja näistä Pohjanmaan kummituspaikoista. Elikkä tässäkin on sivulta 6.3 kerrotaan tästä Leväluhdasta on pitkästi tarinaa. Tosiaan, että täältä Leväluhdasta on löytynyt ja muualta isosta kyrästä on löydetty eräitä skandinaavisen Freija-jumalattaren kulttiin liittyviä esineitä. Yksi Leväluhdasta löydetystä korusta oli soljen koriste, johon oli uhutettu 4 punaista granaattia ja kiviä. Sitä on vaalittu ehkä suvussa perintökalleutena ja pitkästä käyttäjästä kieli koruun tehty korjaus. 5. irroneen granaatin tilalle on istutettu lasinpala. Punaiset granaatit on yhdistetty Freijaan ja jumalattaret. Ja jumalattar kantoi ilmeisesti juuri näitä jalokiviä Rissingmanin kaulakorossaan, jonka nimi tarkoittaa liekehtivää. Granaattikorun omistaja saattoi siis olla jumalatar
Reijan seuraaja. Ja Vaanien suku kuuluva Freija oli erittäin suosittu jumalatar, mutta erityisesti naiset rakastivat häntä. Hänen puolensa kääntiin rakkauden kauneuteen hedelmällisyyteen kasvuun ja moniin naisten elämään liittyvissä asioissa, kuten synnytyksessä. Freija oli myös sodan ja kuoleman valtatar, joka valitsi luokseen Folkfangin puolet taistelussa surmansa saaneista sotureista, Odinin valitessa puolet omiin saleensa Valhallaan. Ja tosiaan, mitä tässä kerrotaan muuta tästä paikasta, niin täällä on, niinku, on paljon tarinaa tästä. Tätä on vieressä Momminmäestä, jopa vuoripeikkoja ja muita, mitä vanha kansa on uskonut. Se kirkkopakalla niitä on ainakin ollut, mutta niin, tästä en osaa sanoa, olisiko tästä Momminmäestä. Seijormestari eli Völvä pystyi erityisessä ranssitilassa näkemään menneisyyteen ja tulevaisuuden tapahtumia, olemaan yhteydessä henkimaailman. Kovempaa. Henkimaailmaan ja tekemään matkoja tuon puoleeseen. Seijormagiaa oli mahdollista käyttää myös onnettomuuksien aiheuttamiseen, säiden hallitsemiseen ja kadonneiden esineiden löytämiseen. Seijor oli naisten aluetta, jota ei pidetty miehille sopivana. Voisiko Freija-kultista löytyä selitys myös sille, miksi Levellutan vainaista suurin osa oli naisia? Uskoakseni voi löytyä, ja pidän sitä jopa todennäköisenä. Vain vajaan 10 kilometrin päästä tästä Levellutasta Isonkyrön Pukkilan kalmistosta on löydetty tällainen Völvän sauva, joka on ollut ainoa laatuaan Suomesta. 1920 se löytyi. Eli kokeillaan vähän ghostboxia tässä Levällua. Uhri lähtee. Tää tämmönen vanha pronssikautinen kalmistot. Saadaanko täällä mitään videolle? Se on hyvä, kun me sillä kuvataan, niin pystyy kuuntelemaan. Hei hei! Onko täällä henkiä paikalla? Tänne uhrattu aikuna ihmisiä. Kyllä. Mitä te haluatte sanoa meille? Osaatteko te sanoa, mikä on mun nimi? Tää sekosi ihan täysin. Pelaa taas. Että jos haluat jotakin sanoa, niin jutelkaa meille. Sanotko taas? Onko täällä paljon vainajia täällä? Kuinka teidät uhrattiin tänne? Onko teidät haudattu? Miksi täällä on naisia ja lapsia pääasiassa? Onko täällä hyviä henkiä? Miksi tänne on uhrattu aikana ihmisiä? Kuinka paljon tänne on haudattu ihmisiä? Kuka on kovin? Kiitos. Kiitos kun vastailet. Eikä matkalla tässä Momminmäessä tuo Levellutta, mutta pisti itse asiassa tuolla kivessä
tuo kolosilmä, en tiedä onko sitten ihan luonnollinen rappeutuma vaan. Saattaa olla. En osaa tarkkaan sanoa. Pitäis taas kun käveltiin pois tässä, niin tässä kivien välissä aistin mielenkiintoisia energiaa. Onko täällä jotakin meidän kanssa? Tää kiviä. Tässä on energiaa sellainen mielenkiintoinen tässä kohti. Todella mielenkiintoinen. Eli tässä missä mä aistin äsken energian kokeilla vielä tässä lähtiessä. Voksi ja toivotaan, ettei tule ihmisiä oikein paljon tuossa vastaan. Tosiaan. Äsken ihmisiä ennen meitä. Voisiko joku näyttäytyä meille täällä? Mikä on mun nimi? Mitä te haluaisitte sanoa meille? Miksi te haluatte, että mä tuon? Oli täällä muinaisia henkiä. Kuka täällä on vahti? Oli täällä piikinkin ja Freijan jumalattare. Eläkeläisiä. Haudattu naisia ja lapsia. Mä en tässä kauaa koksaa, että sillä on matkaa. Mitä te haluatte sanoa meidän jälkipolvelle? Onko teillä hyvä olla? No. Tosiaan kiitoksia videon katselusta ja tää on mielenkiintoinen paikka omasta mielestä ja täällä pitää tulla käymään tuossa välissä yöaikaakin uudestaan vielä. Uskon, että tälläkin reissulla edellisellä päiväkäynnillä täältä sai jotakin irti. Kiitos.